Remo täällä ja tämä on video tuoreen NRin lehdistötilaisuudesta jo 3. vuotta putkeen. Ja ihan tähän videon ensi alkuun voitte huomata, että paikka ei ole sama kuin aikaisemmin. Kaikuuks täällä muuten? Ehkä ihan vähän, mutta siis tää paikka, missä mä tällä hetkellä on mun opiskelija-asunto. Ja kuten saatoitte huomata, niin tuo lehdistötilaisuushan oli 31. päivä elokuuta, niin sattumoisin siinä oli se muutto heti seuraavana päivänä, niin en ihan heti pystynyt sitä videota alkamaan väsäämään. Mutta tällä kertaa tietyllä tavalla asian suhteen kävi tuuri, koska tässä lehdistötilaisuudessahan oli semmoinen embargo, mikä antoi mulle vähän automaattisesti tämmöistä lisäaikaa ilman tuntematta semmoista oloa, että mä olisin nyt jotenkin luistanut mun velvollisuudesta tehdä tää video nopeammalla aikataululla. Mä oon tällä hetkellä kuvaamassa tätä 4.9. ja tää video tulee ulos 6.9. täsmälleen kello 19, koska silloin se embargo raukeaa. Jotenka pikkaseen videon rakenteesta ja siinä, että miten se eroaa suhteessa 2 viime vuoden lehdistötilaisuusvideoon. Tän videon sisältö tulee enemmänkin muistuttamaan sen ensimmäisen lehdistötilaisuusvideon sisältöä, eli missä mulla on kuvaa jälkikommentaarina sekä täältä himasta, plus sitten, että paljon videomateriaalia sitten paikan päältä. Ja sitten vähemmän tää video muistuttaa viime vuoden videota, millä mulla ei ollut facecamia jälkikommentaarin osalta, vaan mä vaan vedin sen mikille ja käytin vaan ja ainoastaan kuvamateriaalia sieltä tilaisuudesta. Eli me käydään päivän tapahtumat kronologisessa järjestyksessä, siitä kun tulin sinne paikan päälle ja sitten kun sitten lähin. Ja voisi sanoa, että näin hyvin pelkistetysti se tilaisuus mun osalta henkilökohtaisesti jakaantui 2 osaan. Eli siinä, missä mä sain itse temmeltää tuolla pelivalikoissa sun muualla. Ja sitten siihen haastatteluun Rammerin kanssa. Eli Rammeri, Sean Ramjansing, pelin päätuottaja, jo monta vuotta oli siellä paikan päällä. Ja tänä vuonna hän oli ainoa pelituottaja, joka saapui Helsinkiin. Lähtökohtaisesti tälle European Tourille NHL-19 osalta lähti myös Evan Dexter. Hän ei ole pelin tuottaja itsessään, mutta hän on tämä titteli katsoa täältä Senior Global Campaign Manager. Mutta siihen, että miksi hän ei ollut täällä, niin tullaan myöhemmin. Se on ihan pikku juttu kuitenkin. Ja videon bannerin designistakin, niin näitte, että mikä sen haastattelun vähän niinku semmonen dramatisoitu aspekti ainakin omasta mielestä oli. Elikkä jos muistatte viime vuodesta, niin peruskuviohan näissä on ollut joka vuosi sama. Elikkä lähdetään aamulla Helsinkiä kohti, mennään sinne toimistolle. Tänä vuonna oli huomannut, että sen toimiston nimi oli vain jostain syystä muutettu. Sen paikan nimi viime vuosina oli ollut EA Mobile Studio Finland, mutta nyt se oli vaihdettu semmoiseksi kuin EA Track 20 Studio. Tässä tilaisuudessa, niin kuin viime vuonna, oli embargo, eli tiettyjä asioita ei saanut julkistaa kuvasta tiettyyn hetkeen saakka, mutta tämä oli silti hyvin erilainen embargo, eli kauppasopimus, kuin mitä viime vuonna. Ja siihen varmaan tullaan tämän videon mittaan. Tämä koski pääosin HUTin pelaajareitingejä ja sitten mitä legendoja pelistä löytyy. Ja tämähän on julkaistu tämä video sen jälkeen, kun se embargo raukeaa, eli Suomen aikaa 6. syyskuuta kello 19, jotenka oletettavasti EA on uutisoinut jo näistä asioista, ja te tiedätte niistä lähtökohtaisesti. Mutta ehkä se tulee vielä siinä vaiheessa niin ajoissa, että koko kuva ei ole vielä selkeä teille. Plus, koska mäkin näin suurin osan niistä ekaa kertaa kuvatessa, niin multa näkyy myös paljon reaktioita niistä. Eli homma oli selkeä siltä osin, että mä pystyin ottamaan kaptureja näistä asioista, hutireitingeistä ja legendoista, mutta sillä ehdolla, että mä julkaisen sen vasta myöhemmin. Tää oli tosi hyvä juttu, koska oikeesti nämä ekat päivät yliopistossa on niin toiminnan täyteisiä ollut, ei mulla olisi ollutkaan aikaa lähteä tätä editoimaan ennen tätä. Eli tää varsinainen preview-tilaisuus oli ajoitettu alkavaksi kello 10, mutta mä saavuin sinne aika paljon etuajassa jälleen kerran ja laitoin heti elkatot tulille sun muuta. Kuvamateriaali ei säilynyt tietystä syystä johtuen. Mä näytän tässä just tällä hetkellä kuvaa digikamerasta,
siitä, että mitä siellä tapahtui ennen kuin se presentaatio alkoi, eli se varsinainen tilaisuus siis alkoi. Mutta mä en halua käyttää sitä turhan paljon, koska se äänenlaatu on aivan kuraa suoraan otettuna tuosta digikamerasta. Tuossa hetki sitten paikalle tuli NR maailmanmestari seuralaisineen. Yeah, this is kind of different approaches of starting a new game. NHL World Champion, his friend start from playing the game, mm-hmm. and I start from the credits. Okay. You did that last time too. Yes, I did. Eli tämän jälkeen Rammer piti semmoisen peruspresentaation pelin uusista ominaisuuksista. Tänne päin saadaan tämä aloituspuheenvuoro käyntiin. Ja se kesti sen parisenkymmentä minuuttia. Eli aika simppeli hommaa ja sen jälkeen Rammerillä ei loppupäivänä ollutkaan mitään muuta tehtävää muistaakseni kuin vastailla kysymyksiin ja syödä. Joten päivityksenä siis kello on 10.50. Eli minähän en mitään uutisia tästä lehdistötilaisuudesta lukenut, jos vaikka esimerkiksi Ilta-Sanomat teki niistä jotain vastaavaa, koska mä olin siellä paikan päällä, mutta koska mä huomasin, että siellä oli NHL:n suhtuorin maailmanmestari Eki siellä paikalla ja Ilta-Sanomien tyypit tekemässä myös juttua siitä, niin mä luulen, että sieltä on jotain tullut, mutta itse en oo kattonut kuitenkaan niitä. Elikkä siis aika paljon ihan sosiaalisen median vaikuttajiahan oli jälleen kutsuttu tänäkin vuonna. Ja suurin osa oli samoja tyyppejä mitä viimekin vuonna. Ja sitä mukaan, kun he videossa esiintyvät, niin osoitan heidät jollain tavalla sieltä esiin ja linkkaa jotain heidän sosiaalisen median kanavista myös tuonne deskiin. Alun perin mä tulin tänne kello 9.10 suurin piirtein ja tää on aikaisin kuvamateriaali. Mitä tästä tilaisuudesta löytyy siitä johtuneen, että mun läppäri crashasi tuossa jossain vaiheessa ton presentaation jälkeen. Mulla oli sitä ennen muutama minuutti kuvamateriaalia yhteensä. Nyt saatiin myös toinen kamera mukaan tähän. Elikkä mä en tässä ehtinyt ennen tätä presentaatiota varsinaisesti tehdä juurikaan mitään. Tarkalleen ottaen sen takia, koska se kone crashas. Mä saatan käyttää sitä omaa konetta tässä vielä päivän edetessä. Mutta tällä hetkellä mä siis nauhoitan Kenneth Lehtisen koneella tätä, mikä on samaan aikaan hyvin kummallista, mutta samaan aikaan silleen helpottavaa. Kuulostaa vähän kummalliselta tilanteelta, eikö? No. Näin tästä selvittiin. Ymmärtääkseni Kenu sai myös omaa kuvamateriaalia käyttämällä mun elkatoa, että se oli vähän niinku win-win tilanne. Se ei mun kone vaati vaan ihan simppeli rebootaamista, mutta tässä nyt oltiin hössöttämässä aika kovaa tahtia jo, niin tuli kiire, vaikka ei ollut kiire oikeesti, niin kaivon sen omaan koneen sitten vasta paljon myöhemmin. Nauhoitin sillä noin All-NHL Player Ratings ja sitten tuon All-NHL Alumni Association Rosters-videot, mitkä julkaistiin samaan aikaan tämän kanssa, koska ne on aina semmosia videoita, mitä on hyvä olla netissä valmiina, että kaikki tieto on valmiina, niin kuin ne kaksi videota, mitä tämän ohessa mä julkaisin nyt. Joka vuosi mä ainakin henkilökohtaisesti oon etsinyt jotain sen vastaavan tyyppistä videota YouTubesta. Ja yleensähän ne löytyy sieltä, mutta kun se kyse on siitä, että kuka se ensimmäisenä pistää ulos. Sen takia, koska mä tiesin, että siellä tubessa on jo yksi semmonen video, niin mä en oo omaa versiota halunnut aikaisemmin tehdä mistään tämän tyyppisistä videoista. Kello on nyt melkein 11 ja tämä tilaisuus on suunniteltu päättäväksi kello 15, joten tässä on hyvin paljon aikaa tutkia tätä peliä kokonaisuudessaan. Joten ne osa-alueet, mitä mä olin tullut tänne pääasiassa tutkimaan, Hutti ja sitten nämä legendat täältä. Eli jos mennään tänne rostereihin, tämä kokoonpano, mikä tässä on, tässä versiossa. Tämähän ei ole siis lopullinen versio pelistä. Ei varsinainen lopullinen versio, mutta hyvin lähellä sitä. Tämä siis toimii samalla tavalla niin kuin lopullinen versiokin, paitsi tässä on vain yksi kieli valittavana. Päivitellään tietoja nyt tässä vaiheessa siihen hetkeen, kunnes se presentaatio alkoi. Elikkä mitä mä sitä ennen huomasin oli, että niitä joukkueita ei löydy täältä pelaajamuokkausruudusta. Täältä on myös pengleikko kadonnut tuolta oikeasta alakulmasta, jos ollaan ihan tarkkoja. Vaan nämä kyseiset pelaajat joutuu etsimään vaan ja ainoastaan muokkaa ketjuja valikosta. Niitä ei edes löydy täältä pelaajamuokkaa. Did you want to do anything? I would like to have it as a after you play more? Okay. Yeah. Basically for the last one, if that's possible. Yeah, absolutely. Huomaatte tämän trendin tästä viime vuosista toistuvan, eli mä tarkoituksenmukaisesti haluaisin aina olla se viimeinen. Silloin siinä ei ole semmoista aikarajapaineistusta. Siinä oli yksi näistä EA-työntekijöistä, jotka oli tullut tänne ihan Pohjois-Amerikasta saakka. Eli täällä on paikalla EA-työntekijöitä
sieltä ihan Vancouverin toimistolta, kuin sitten myös Tukholman ja Nordicin päätoimistolta. Mutta niitä legendajoukkueita ei siis löydy mistään muualta täältä kuin sitten Edit Lines valikosta, ja sitten tietysti pelaa nyt vuorosta. Ja syy tähän on ilmiselvä, ne ei halua, että pelaajat muokkaa niiden legendojen ominaisuuksia tai ylipäätään niiden ulkoasua. Ja minä kyselin ihan rämmeriltä tässä, kun se kävi tässä yhden kysymyksen ehdin jo esittää, ja se oli just näistä alumnipelaajista sun muuta, että oliko tämä teidän tarkoitus, että tätä pelaajia ei löydy mistään muualta kuin täältä pelaajamuokkausruudusta tämän NHL Alumni Association Leaguean muodossa, missä on siis 5 joukkuetta. All Time All Star, All Time East, All Time Grit, All Time West ja Local Legends. Ja mä oon vasta käynyt näistä tämän Local Legendsin lävitte. Elikkä aikamoista. Ja Rämmer sanoi, että siinä ei ole mitään semmoista exploittausta mahdollisena, että miten näitä legendoja saisi jonnekin muualle. Joten katsotaan sitä läpi Local Legendsista. Te ette saa muuta mitään varsinaisia reaktioita tähän, koska mä oon nähnyt tän jo. Mutta täältä löytyy Rick Hatfield, Bernie Federico, Bob Nystrom, Jere Lehtinen, Howie Morant, Sid Abel, RJ Hamburger, Butch Goring, Steve Larmer, Rick Wave, Keith Primo, Joe Otto. Elikkä mitä tästä otetaan esiin tästä joukkueesta on Howie Morant, yksi kaikkein aikojen parhaista pelaajista. On jostain syystä tässä Local Legends-joukkueesta, että suomalaisten näkökulmasta tietysti Jere Lehtinen. Osana valmistautumista tähän tilaisuuteen mä kävin katsomassa NHL Alumni Associationin nettisivuilta tietoa niiden organisaatiosta. Ja mä tulin siihen kummalliseen lopputulokseen, että ne ei saisi niinku pelaajia, jotka on jo kuollut, niin mukaan tähän peliin. Mutta ilmiselvästi asianlaita oli toinen, ja vähän kyselin tästä Rämmeriltä myöhemminkin. Minä katson näitä varsinaisia yksityiskohtaisia statseja tarkemmin myöhemmin, enkä vielä tässä tilanteessa, koska niiden analysoimiseen ei välttämättä riitä aika tässä tilanteessa, mutta mä luulen, että nämä on vaan kopioitu edellisten vuosien NRistä, jos niillä on ollut kerta pelaajatiedostoja niiden vuosien NRissä. Mutta mä en edes tähän pakistoon ehtinyt viime kerran, jotenka täällä on tämmösiä äijä. Dave Babick, Joe Watson, Wade Redden, Donald Ory, Rod Langway, Frank Ludwig. Myöskin yksi juttu, mistä mä tuun puhumaan myöhemmin aika paljon, koska siis tässä on aika paljon sarkaa näissä legendoissa. Ja mä tuun työstämään videoita niistä. Yksi juttu, mikä heti ensimmäisen osin mieleen niiden yksityiskohtaisten statsien lisäksi on nuo uudet pelaajakuvat, mitä ne on laittanut noille pelaajille. Ja niistäkin puhutaan paljon, eli siellä on erilainen sekoitus action shotteja ja sitten perus mugshotteja. Ja syyhän sille on, että jos ne julkaisee niitä hutissa, niin nehän näyttää siinä tapauksessa aina paremmilta niin kuin objektiivisesti, jos niissä on action shotti. Mutta taas sillä perusteella, että kun suurin osa, käytännössä kaikki muut pelaajat tässä pelissä, niiden pelaajakuvat on perus kasvopotretteja, niin se jatkuvuus kärsii siltä osin omasta mielestäni, että jos täällä onkin yhtäkkiä jotain poikkeuksia legendojen osalta. Jerry Jeevers, Kirk McLean. Aika hyvää kamaa. Sitten mä luulen, että näistä alkavista joukkueista heikoina tämä All Time Grit. Mä oletan, että täällä on semmosia menneiden aikojen rouhioita sun muuta tämmöstä puolustavia hyökkää, joten voisi heittää oletuksena, että täällä on joku Bob Gainey tai Guy Carboneau ja John Maddenin ja tämmösten tyyppisiä pelaajia. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Itse asiassa täällä on vähän parempia pelaajia kuin mitä oletin. Robert Stroni, Claude Lemieux, Theofleur. Vähän oletin, että Theofleur löytyisi täältä. Tai Domi. Nice. Ja se perusidea noitten yksityiskohtaisten satsien osalta, mitä mä tuun koluamaan ihan huolella sitten niissä myöhemmissä videoissa, on just se tasapaino, nämä pelaajat suhteessa muut pelaajat tässä pelissä, koska näillä pelaajilla pystyy versuksessakin pelaamaan. Ja sitten toisekseen niiden tekijät. Elikkä vaikka näitä alumipelaajia nyt on vartavasten tätä peliä tehty aikamoinen liuta, niin ne myös uudelleen käyttää edellisten vuosien legendoja ja samalla myös niiden edellisten vuosien statseja, mitä niillä on ollut. Ja eri yhteyksistä riippuen niiden pelaajien statsit on tehnyt eri henkilöt. Ja se näkyy. Omasta mielestä se jälleen rikkoo täysin sen jatkuvuuden. Ei vain
normi NHL-pelaajien välillä, vaan tässä tapauksessa jo sisäisesti näiden alumnipelaajien kanssa. Nyt on. Ted Lindsay on viltissä tässä joukkueessa. Mitä ihmettä? Miten tämä on mahdollista? Tämän kyseisen legendajoukkueen toiseksi parhaimmaksi reitetty pelaaja ei ole pelaavassa kokoonpanossa. Ja tässä on Ted Lindsay. Tuossa tietyssä välissä, mitä mä en kuvannut, niin NHL:n maailmanmestari ihmetteli näitä vanhojen aikojen pelaajia ja ei tunnistanut niitä. Niin mä uskon, että aika moni katsoja on myöskin vähän ulapalla mahdollisesti näiden tosi vanhojen pelaajien kanssa, että keitä ne oikein on. Mutta nämä pelaajat, esimerkiksi tässä tapauksessa just joku Ted Lindsay, niin olette varmaan kuullut vähintäänkin siitä yhteydestä, että sillä on se palkinto nimetty sen mukaan, mikä vuosittain jaetaan sillä palkintokaalassa. Eli tästä saa niin kuin jo pieniä vihjeitä, mutta ihan rehellisesti sanottuna, kyllähän noissa, varsinkin noissa All Time Grit ja Local Legends joukkueessa oli muutama semmoinen pelaaja, mistä mä en ollut koskaan kuullut. Ja se, että mä en ollut kuullut niistä aikaisemmin, niin ei se sinänsä ole mikään ihme, jos ne ottaa tänne maalivahdiksi semmoisen pelaaja, joka koko uralla pelasi yhteensä 39 peliä NHL:ssä. Nyt kun näitä reaktioita alkaa tulemaan, te voitte nähdä mun ilmeestä vähän, että juu, ja pakistossa Ken Danaker, Chris Chelios, Jeff Bookerboom, Bob Ramage, Ryan Marchment, Garth Butcher. Toki loppujen lopuksi nämä yksityiskohtaiset statsit, niin mitä tässä nyt päälle päin katsoo, niin eihän näissä nyt ole paljon järkeä, mutta niiden analysoimisen aika on sitten myöhemmin. Ja Ron Hextall ja Billy Smith. Nice. Huomaatteko yhden tietyn attribuutin täytyy nostaa esiin tästä Billy Smithistä? Sillä on 66 pelin avaaminen, eli puck playing frequency. Ja se kertoo siitä, että Billy Smithin statsit oli tehty suoraan Huttia varten, koska Hutissa sitä statsia ei näy. Ja myöhemmin videolla tullaan siihen, että miksi 66 on olennainen luku uusien pelaajien luomisen yhteydessä. Ja sitten täällä on vielä parempia joukkueita ja tää on kyllä ihan käsittämätöntä, miten tää taso on jo tässä vaiheessa, tässä kohtaa. Okei, nyt ne alkaa yhdistelemään joukkueita eri, tai yhdistelemään pelaajia eri joukkueista, mitkä oli jo toisessa legendajoukkueessa. Eli tämä on vähän tämmönen, kattokaa nyt tota tyhmää hymyä. Se on kuin joku lapsikarkkikaupassa tuo äijä, joka hölisee tuolla. Vähän tämmönen juttu tässä niin sanotusti. Okay. Mario Lemieux, Guy Lafleur, Michel Goulet, Jean Beliveau, Johnny Busick, Peter Peterstasny, Brian Trottier, Mike Gardner, Jean Rattel, Mats Sundin, Dave Andrejak. Montrealin legendojen stats kopioitu NHL08. Se oli kyllä kumma juttu jo, että ne päivitteli näitä pelaajakuvia ihan huviksensa aika monelle äijälle. Esimerkiksi niillä legendoilla, Montrealin legendoilla, jotka oli NHL08, oli mun mielestä aika isolla osalla parempi pelaajakuva silloin, mitä niillä on nyt. Danny Patvin, Larry Robinson, Larry Murphy, Phil Housley, Brad Park, Brian Leach, Jacques Plante, Patrick Roy. Mä oon päivittänyt näitä pelaajakuvia aika lailla kaikille. Joillekin niitä ei edes tarvinnut. Jotenkin tässä joukkueessa on Joe Nieuwendyk viltissä. Sitten All Time Westi. No siinähän se on. Siinähän se on. Siinähän se on. Käydään kaikki läpi kuuri. Luke Robitaille, Wayne Gretzky, Jari Kurri, Teemu Selänen, Joe Sakic, Mark Messier, Dale Havertzak, Mike Modano, Marcel Dion, Brett Hall, Stan Mikita, Peter Forsberg. Mitenköhän ne sai Mikitan tähän? Äijä poistui keskuudestamme juuri niinku hetki sitten suurin piirtein. Chris Pronger, Al McInnes, Chris Chelios, Paul Coffey, Teppo Numminen, Ruppeli. Tämä Belfortin pelaajakuva. Tietysti helpoin, mitä ne pystyi löytämään, mutta eikö tämä nyt näytä vähän... Tietysti useammat näistä näyttää. Jälleen kerran, mä en haluis vielä alkaa puhumaan näistä yksityiskohtaisista ominaisuuksista tarkemmin vielä tämän videon yhteydessä, mutta jos te katsotte Luke Robitaille ja Teemu Selänteen yksityiskohtaisia statsia, te huomaatte, että niillä on sama nopeus. Elikkä toinen, Selänne, joka urallaan tunnettiin siitä, että sen huipulla se oli yksi pelin nopeimmista pelaajista. Ja sitten
toisessa päässä on Luke Robitaille, jolla usein sanottiin se uralla, että se luistelu on niinku sen suurin heikkous. Että kun se ei ollut niin kauhean nopea ja se teki suurin osa maalistaan sillä, että se sijoittui vaan niin hyvin hyökkäysalueella ja pystyi hakemaan paikkoja ovelasti sun muuta tämmöistä vastaavaa. Ja tietysti se veto oli ihan huikea. Elikkä... Täällä viltissä jotain. On täällä Bobby Hulli viltissä. Onko tässä nyt sitten jotain logiikkaa? Juu. Ja Glenn Andersonkin on viltissä. Okay. Sitten tässä nyt ei olekaan kuin all-time all-stars jäljellä. Ja mä luulen, että täällä nyt ei ole uusia pelaajia oikein. Täällä on noita samat pelaajat, jotka on kierrätetty noista all-time westistä ja all-time eastistä. Vähän luulen näin. Joo. Onko täällä ketään uutta? No on, täällä on Adam Oates. Tota ei ne kaikki ole sentään samoja. Ja siinä kaikki. Pystytkö mä lisäämään näitä joukkueita? Kato, täällä on tää vuosittainen Foundation-lapsi, joka lisätään tähän peliin. Tällä kertaa tämä kyseinen herra halusi kaikkiin muihin statseihin 99 paitsi kestävyyteen. Elikkä näitä kyseisiä legendoja ei voi lisätä myöskään omiin joukkueisiin, jos niitä haluaisi luoda. Jos niistä haluaisi kasata oman joukkueen. Jos vielä katsoo näiden joukkueiden reitingit, oltaan mahdollista 100-100. Idässä tommosta. All time grit tietysti vähän heikompi. Westissä tommosta. Ja Local Legends tommosta. Tää on vähän niinku tietysti ikään kuin tähdistöjoukkoja. Jos katsotaan näitä varsinaisia tähdistöjoukkoja, niin joo. Joukkoista sit vastaa vähän niinku sitä. Mutta sit tietysti on tämä hutti täällä. Se antaa ohjeita hutissa. Ilmeisesti tänne on... Kyllä tässä kyseisessä versiossa tänne... Noniin. Takaisin. Hutin ohjeruudut oli erittäin ärsyttäviä. Tässä kyseisessä versiossa tänne on luotu nämä joukkueet automaattisesti tänne kyseiseen pelimuotoon. Joo, eli se antaa jatkuvasti näitä ohjeita. Tänne voi tehdä autofillin. Täältä yhtäkkiä löytyy joku... Hei, mitäs tämä nyt on? Täällä on pelaajia, jotka on eksklusiivisia hutin osalta, eli joku Markus Näslund. Eihän tämä ollut tuolla legendajoukkueessa hutin ulkopuolella. Mitäs tämä nyt on? Joo, eli valitettavasti, tai no se on mun näkökulma vaan tähän tapaukseen, että kävi ilmi, että aika monta legendaa on vaan hut-eksklusiivisia loppujen lopuksi. Eli mä tästä versiosta, mitä mä näin, niin laskin yhteensä 126 alumnipelaajaa. Ja näistä 45 oli molemmissa sekä noissa hutin ulkopuolisissa legendajoukkueissa ja hutissa. Sitten 42 äijää oli vaan hut-eksklusiivisia ja 39 vaan ei-hut-eksklusiivisia. Elikkä näitä hut-eksklusiivisia oli enemmän kuin muita. 42 kappaletta tällä hetkellä. Mutta muistakaa, niitä oli silti 39, joista ei ollut vielä löydettävissä hut-kortteja. Mutta ne voisi sen kuitenkin tehdä jossain vaiheessa. Sid Abel, Ed Belfour, Rob Blake ei ollut hutissa, Larry Murphy ei ollut hutissa, Roenick ei ollut hutissa. Hut-legendakortteja oli yhteensä löydettävissä 61 kappaletta. Eikö se sanonut, että niitä olisi ollut vähän enemmän kuin sen verran? Ehkä mä oon missannut jotain mun statsissa nyt, mutta 61, josta 2 on siis noita 99 Master-set. Pelaaja, jotka on Gretzky ja Lemieux. Seuraavaksi parhaimmat, siis saman tien kun peli tulee ulos, ja ei ole Masterset-pelaaja, on Patrick Roy ja Jean Beliveau, jotka on 97 kokonaisuus pelaaja. Ja huonoimmat legendat on 88-rated. Näitä on Ken Danico, Probert, Rudy, Ty Domi, Al Iafred, Ed Olczyk ja joku Ray Ferrarokin oikeasti, silläkin on legenda. Ja sitten näitä alumnikorttejahan on ihan älytön määrä. Esimerkiksi monella pelaajalla on peräti 4 alumnikorttia saman tien. Yksi semmoinen mielenkiintoinen juttu on, että tässä pelissä on nyt useampi maalivahti, useampi legenda maalivahti, jotka pelaa ilman maskia kentällä. Mikä on tosi cool sille, jos miettii. Se on yksi aspekti, millä ne pystyy myymään näitä legenda maalivahteja. Kato, kun... Se, että maalivahti pelaa ilman maski, on aika eksklusiivinen näky silleen niin kuin omassa huttitiimissä. Ja näitä maalivahteja on Jacques Plante, Terry Sawchuk ja Glenn Hall ainakin. Näiden kontrollien kanssa voisi olla vähän silleen, että mä peli tietysti haluaa, että mä löytäisin täältä kaiken niin kuin näiden ohjeiden perusteella. Mutta eihän tässä niinku... Minä välttämättä näitä tarvii. Jotenka se tietysti suoraan tästä
ennen kuin peli olisi julkaistu, niin ole tietenkään mitään. Paitsi voisi kovitella, että Legendaseteissä on jotain järkevän oloista. Täällä on joku Johnny Bauer. Elikkä tämä on vaan Hutin eksklusiivinen legenda. Samoin kuin Charlie Conacher. Tämä on 30-luvun pelaaja. Tämä Conacher tuli ihan täytenä shokkina. Jos miettii, miten NHL-historia on rakentunut viimeisen 100 vuoden aikana, niin mun mielestä näitä ihan vanhan ajan legendoja ennen toisen maailmansodan aikaa olisi pitänyt kyllä olla enemmän kuin 2. Nyt niillä oli vaan käytännössä Hovi Morantz, joka oli 20-luvun paras pelaaja, ja sitten Charlie Conacher, joka oli varmaan 30-luvun paras hyökkääjä, mutta ei pelaaja, koska Eddie Shore. Ivan Kornojer. Bernie Jeffrion. Kelly Rudy. Al Iafraids. Igor Larionov. Ensimmäinen neuvostolegenda, vaikka se onkin Detroitissa, niin se on silti ensimmäinen legenda, joka uransa huipun pelasi NHL ulkopuolella. Linden, Frank Mahavlich, Ed Olczyk, Bernie Parent. Kaikki nämä on pelkästään Hutille eksklusiivisia legendoja, joita ei löytynyt noista legendajoukkoista Hutin ulkopuolella. Mä tykkään sitten, että tää on niin ilmiselvää, että Olczyk ja Ferraro on tässä pelissä legendoina ihan vaan sen takia, koska ne on tuossa presentation-tiimissä. Mutta tämä meinaa sitä, että mun pitäisi löytää nämä kyseiset pelaajat tuolta muualtakin. Onko niille omaa... Joo. Näille NHL-alumnipelaajille on suoraan oma kokoelmansa täällä. Ja niitä on peri joukkue. Toivottavasti näitä vaan tulee lisää. Se oli 2 nummista. Mitä ihmettä? Andrew Albers, Rick Smith. Kaikki nämä tämmöisiä pelaajat, jotka on ihan Hutille eksklusiivisia. Tämä on sinällänsä aika mielenkiintoista, miten tähän on päädytty tämmöisiin ratkaisuihin. Tietysti joku Andrew Albers legenda nyt on vähän semmonen, että jaahas, oletteko te tosissa? Eli huonoimmilla kokonaisuuksilla varustetut alumnikortit oli 82 overall pelaajia. Ja näistä nimistä päätellen, millä overalleilla nämä kyseiset pelaajat esiintyvät, niin joo, tää kyllä kuulostaa siltä, miltä pitäisikin. Elikkä miettikää sitä, että joku Andrew Alberts on alumnipelaaja. Siis ylipäätänsä se, että näillä alumnipelaajilla, joilla on huonommat kokonaisuudet, niillä ei ole mitään nimeä kantamaan niiden HUT-korttia tuossa pelissä mitenkään minkäänlaiseen profiittiin. Niiden hinnat romahtaa, siis mä ennustan, että niiden hinnat romahtaa aika nopeasti ja näitä pelaajia saa pikamyyntihintaan ensimmäisenä just tämmösiä 82-83 reitten alumnipelaajia. Ja muistakaa, että 83 tai 82 reitteet normi HUT-kortti, jotka on niinku about samaa tasoa, mitä 86-87 kokonaisuuspelaajat oli NHL 18 HUTin alussa, niin kyllä se toistuu taas. Kyllä nämä alumnipelaajat tulee olemaan taas tosi halpoja. Sitten ne varsinaiset NHL-legendat, legendakortit, missä on action shotti, niin koska ne on kaikki vähintään 88 rated, niin ne on kaikki parempia kuin pelin parhaimmat peruskortit, koska Crosby ja McDavid on 87. Huomatteko eron designissa? Tiedätkö, kun näitä pelaajia on niin paljon tässä vaiheessa, niin nyt kun näitä on mennyt läpi nuo legendajoukkueet, NHL-joukkueet puolivälissä, tässä vaiheessa alkaa tuntua semmoiset ylisaturaatiolta suhteessa siihen, kuinka paljon näitä oikeasti on. Toki tietysti mikä on legendan määritelmä ylipäätänsäkään on tietysti vähän eri homma. Tämähän on NHL Alumni Associationin pelaaja. Nämä on periaatteessa vaan alumnipelaaja osa näistä. Joten sinänsä joo, suurin osa näistä alumnipelaajista nyt ei vastaa niitä kriteereitä suoranaisesti. Siinä on kysymys teille katsojille kanssa, että mikä on teidän määritelmä siitä, että millä tasolla se kyseinen legendapelaaja pitäisi esittää tässä pelissä suhteessa normien NHL-pelaajiin? Pitääkö ne esittää niiden uran absoluuttisella huipulla vai jossain muussa ajassa niin sanotusti? Vai pitäisikö esittää semmoinen kollektiivinen, ikään kuin semmoinen keskiarvoisen pelaajan muutamista parhaimmista vuosista, eli käytännössä sen koko primein veroisena. Mulla se käsitys siitä, että kuin hyvä legendapelaaja pitäisi olla tässä pelissä,
on se jälkimmäinen. Minnesota oli jo yhtään alumnipelaajaa. Ei yhtään, oikeesti. Minnesota, Nashville ja Tampa oli ainoat joukkueet, joilla ei ollut yhtään alumni- tai legendapelaajaa. Tossa te näette pikaseen ton 85 LaFleurin pelaajastatsit, joka siis on yksi niistä legendoista, jonka saa valita saman tien, kun saa pelin käsiinsä, jos on ennakkotilannut joko Legends tai Ultimate Editionin. Ja omasta mielestä LaFleur on statsiltään ylivoimaisesti paras verrattuna näihin muihin 85 overall legendoihin, jotka on valittavissa. Tuossa oli toi Ottawan maalivahti Darren Madeley. Pelasi huikeet 39 peliä koko NHL-uralla. Ja jostain syystä saanut NHL-alumnikortin. Siis, no joo, se pelasi NHL:ssä. Mutta ei nyt ehkä sattuisi ihan niitten edes top 200 pelaajan joukkoon, jota voisi miettiä lisättäväksi tähän peliin. Minä vähän veikkaan, mitä täällä on tulossa. Mites Nolan on näin hyvä? Jotenkin täysin randomisti Owen Nolan on ylivoimaisesti paras näistä nimenomaan alumnikorteista. En osaa sanoa tähän oikein mitään syytä kuin sen, että ehkä ne tartti sen yhden äijän, joka olisi vähän niin kuin erottus massasta, mutta eihän tämä mitenkään niin kuin pysy johdonmukaisena tämä kokonaisuus. Tämä on hutti, joten ei kannata edes kyseenalaistaa mitään. Nyt mä ymmärrän, miksi ne teki tämän ihan oman liigan näille alumnipelaajille hutin kokoelmia. Sen takia, koska ne on lisännyt tänne Hartford Whalersin, Minnesota North Starsin ja Quebec Nordicsin. Ihan vaan sen takia, että ne sais niille omien joukkueiden alumnipelaajia. Vaikka näitä joukkueita ei ole ollut olemassakaan about 20 vuoteen. Niin nyt ei niin paljon ole tietysti pelaajia. Olisiko täällä Peters tästä vähän veikkaa? No joo, pidetään hyvin pieni back-openingkin tässä. Nimittäin täällä jostain syystä näyttää olevan 5 avattavaa pakettia. En tiedä mistä nämä on tullut. Nämä varmaan koskee tätä kyseistä versiota silleen, että nämä on täällä automaattisesti. No mä oon varmaan ne aloituspaketit, mitä tässä hutissa tulee, kun tämän pelin saa ensimmäistä kertaa. Loyalty reward. Aivan. Siis sä nyt pelaat alivoimalla nyt? Joo. Hirveesti. Ihan vaan tää random kortteja. Vielä toinen tämmönen samanlainen. Joo, mä rupesin hipistelemaan, olis pitänyt mutta jos rupee hirveesti harhaattelemaan, niin se on A. No. Karkaa tai B-kaveri kerkeillä vammailla. Lone Legend Choice Pack. Mä, mun olis pitänyt antaa. Eli täällä pitäis saada joku lainalegenda, mitä saa käyttää. Aika monta peliä, 10 peliä kaikki. Robert, I Afraid, Old Domi, kaikki on 88 kokonaisuutta. Ja sitten tässä on jotain infoa niistä. Eli tää lainapelaajapäkki toimii samalla tavalla kuin SPC Fifassa, tai sitten draftit ylipäätänsäkään. Eli annetaan tietty määrä kortteja, ja niistä valitaan yksi lainapelaaja tontille. Round 1 of picks remaining. Draft championsia korporoidaan huttiin näiden lainapelaajien muodossa. Yksikku tietysti mitä on huomattavana, eli normikokoelmissa, ihan sama mitä noissa legendoissa muutenkin, niin pelaajat ei ole enää kokonaisuusjärjestyksessä. Tässä kokoelmissa. Tämä ei ole edes aakkosjärjestys, mikä tässä on kyseessä. Kuten tarkoituksena on nyt käydä läpi niitä top 50 pelaajaa, ja verrata niiden hutstatsia niihin, mitä niitä on hutin ulkopuolella ja miten niitä on muokkaatu ja millä metodeilla ne on lähtenyt alentamaan niiden pelaajien kokonaisuuksia huttia varten. Ja minähän tämän kuvamateriaalin perusteella olen analysoinut tämän. Elikkä näin pähkinänkuoressa. Ne on alentanut näitä yksityiskohtaisia statsia radikaalisti siitä perusrosterista, jotenka tämä alkuperäinen rosteri, mikä on hutissa, on päivätty kesäkuulle 22. päivä, eli päivää ennen draftia. Tämä on ihan normaali käytäntö ollut viime vuosina. Te varmaan muistatte jostain vanhoista NR:istä, tuosta NHL 11, suunnilleen tuohon NHL Legacyyn asti. Siellä oli 2 vaihtoehtoa, mitä pystyi käyttämään oletuskokoonpanona. Eli kokoonpanon draftia ennen, mikä oli aina päivätty päivälle ennen draftia, tai sitten kokoonpanolle draftin jälkeen, mikä sen ajan NR:ssä, NHL 11 NHL Legacyyn, oli about jossain heinäkuun toisella viikolla. Oli päivätty yleensä johonkin 8. heinäkuuta esimerkiksi jollekin sille alueelle. Mutta tämä perusrosteri on siis niin sanotusti tämä varausta edeltävä kokoonpano huttiin. Tämän huomaa siitä, että kaikki Dougie Hamiltonit on vielä Calgaryssä, John Tavares on vielä New York Islandersissa. Mutta sen tiedä jotkut pienet treidit, niin kuin esimerkiksi Markus Krygerin treidi on jo tapahtunut tässä vaiheessa. Tuo rosteri, mikä tuolla NHL:n ulkopuolella oli, niin se on sentään jo päivitetty, ja se oli tässä versiossa päivätty elokuun 21. Elikkä ne päivitti kaikki statsit,
siihen varasta edeltävään kokoonpanoon, käytti sitä hutissa ja alensi pelaajien yksityiskohtaisia statseja seuraavilla metodeilla. Eli neljän ominaisuuteen kiihtyvyys, ketteryys, nopeus ja tasapaino. Ne ei näillä statistiikoilla, mitä mulla on, koskenut ollenkaan peruskorteille. Eli kaikki on yhtä nopeita kuin huutin ulkopuolellakin, mikä tulee johtamaan siihen, että kun erikoiskorttiversiota alkaa pukkaamaan, niin aika nopeasti tossa jo loppuvuoden paikkeilla valtaosa HUTin parhaista jengeistä, niin niiden kaikilla pelaajilla on about 99 nopeus siinä vaiheessa. Mahdollisesti jopa aikaisemmin, jos me lasketaan tähän kaikki NHL-legendat mukaan, koska aika monella legendakortillakin on 99 nopeus jo valmiina. Toisin sanoen, nopeuden merkitys HUTissa on paljon pienempi kuin mitä viimeisimpänä vuosina, mutta tällä taktiikalla ne ei niin sanotusti hidastanut sitä pelimuotoa, kun ne sai siitä kritiikkiä viime vuonna, että hutti tuntui vaan niin kovin hitaalta. Sen takia ne ei alentanut näitä kyseistä neljää statsia. Puolustustietoisuus oli seuraava tämmönen poikkeus. Tätä ominaisuutta alennettiin 5 pykälää useimmille pelaajille. Drew Doughtille mä spottasin, että siellä oli -4 siinä vaan, mutta kaikille muille -5 puolustustietoisuuteen. Kaikki muut loput ominaisuudet sai downgradea joko -7-9 huippupelaajilla. Elikkä ne pysty päättämään tämän itse, että kuinka paljon ne alensi näitä muita ominaisuuksia. Ja siitä me nähdään, että keitä pelaaja EA HUTin downgradeissa suosi enemmän kuin muita. Elikkä nämä olivat jälleen kerran mielivaltaisia downgradeja. Useimmilla pelaajilla oli -8, mutta sitten joillakin, kuten Connor McDavidilla, PK Subbanilla ja Artemi Panarinena, näin esimerkkinä, oli vaan -7, eli ne teki näistä pelaajista parempia HUTiin suhteessa muihin kuin mitä ne on HUTin ulkopuolella. Ja sitten vastaavasti Dallasin tähtipelaajat Jamie Benn ja Tyler Seguin sai jopa -9. Eli HUTin live-tiimi ei jostain syystä tykännyt näistä pelaajista tälle vuodelle. Maalivahdeilla oli kaikennäköistä monimutkaista liikenteessä siellä. Siellä oli esimerkiksi Pekka Rinteellä oli -6, paitsi reboundeissa, hanskamatalassa, mailamatalassa ja laukaisukulmissa, joissa oli jostain syystä vaan -5. Sitten esimerkiksi Carey Pricella oli kaikki statsit -8. Tämä lähtökohtaisesti oli trendi vain peruskorteille. HUT alumnipelaajilla on vähän erilainen story, ja sitä tutkitaan sitten myöhemmin jälleen kerran. Netta McKinnon on eka 85, mikä täällä tulee peruskorteista vastaan. Kaikki muut on ollut 84 tähän mennessä. No joo, jos McKinnon oli 85, niin nyt on sitten joku McKinnon, joku McDavid joku 87 saman tien. Elikkä nämä erot on kuitenkin aika selkeitä täällä peruskorteillakin. Juu, elikkä ihan näin yhteenvetona. McDavid ja Crosby on parhaimmat hyökkääjät ja pelaajat HUTin peruskorteissa 87 kokonaisuudella. Pakeista Erik Karlsson on paras 86-sena ja maalivahdeista Carey Price ja yllättäen Pekka Rinne tasoissa ykkösenä 84 kokonaisuudella. Ne kertoo, että 80 plus pelaajat olisi niinku rare kultakortteja HUTissa, mutta läheskään kaikki tämän kokonaisuuden olevat pelaajat ei ole harvinaisia kortteja. Itse asiassa tämä on suuri osa, tämä on sama juttu suuri osalla 80, vaan tosi harva 80 kokonaisuus pelaaja on rare kultakortti, ja täällä on jopa jotain 81, jotka ei ole rareja niin kuin päriseitässä. Mm. Mutta pääosin kaikki 82 ja siitä ylöspäin on harvinaisia. Tuossa on Coil taas 80 ja jostain syystä harvinainen kanssa. Myöhemmin mä spottasin, että tuolta löytyy Vegasista Marc-André Fleury 83 rated maalivahti. Eli vaan yhden pykälän huonompi kuin pelimuodon parhaimmat maalivahdit. Ja se on Unrare. Muista yhtään miten pelaa. Ei me kyllä nää poikittain syödyt niinku millään. Välähtää tästä. Kato. Mitä? Sitten mennään tänne ekalle sivulle, niin... Mitä? Niin joo, tää on Utti. Joo. Täällä on kaikki. Siellä on oikeesti niin mun mielestä kyllä hyvä asia. Joo, se logiikka, millä on tehnyt nää, on, koska just kaikki valitti pelihitaudesta viime vuonna. On. Että ne madalsi kaikkia muita pelaajia-ominaisuuksia, paitsi näitä neljää. Ne alensi jopa kuntoa, mutta muuten niin kaikki on alennettu. Elikkä ne alensi pelaajan kokonaisuuksia, mutta ei pelin nopeutta, kun sitä valitettiin aivan viime vuonna. Ihan järkevä idea, mutta
Nämä kaikki näyttää siltä, että nämä on muokattu käsin kuitenkin, koska pelaajilla on tilattu ihan epäjohdonmukaisia. Eli ne taas tuhlasi se live-tiimi joku kaksi viikkoa, jossa ei hankella muokata niitä. Vähän niin kuin tämä joku postista Crosby ja Lainen eroista. Joo. Kädet käytännössä sama. Niin. Erottuu muista NHL-tubettajista siinä. Joo, tulee se paljon tämmöisiä yksityiskohtia. Se on niin tyyli ollut. Se on tosi siisti. Ne on palannut NHL-14 hutin tyyliin sillä. Ja. Että täällä on näitä... Oi, hyvä lankas. Hopepelaaja joukkueessa. Myös NHL-joukkueessa. Riippumatta niin siitä. Oli overallitkin. Joo. Alle 7. Tulee mieleen nämä NHL-14 ajat, kun piti suorittaa niitä kokoelmia, mistä saa ihan törkeästi koen sen. Ja sitten niissä oli jotain hopepelaajia niissä joukkueissa. Piti maksaa ihan 1 000 000 hopepelaajia. Onko täällä minkälaiset? Onko tuolla setit nähtävistä? Siellä on setit, joo, mutta siellä ei ole kokoelmia. Onko synergiat tyyppi ihan sama? En ole muuten kattonut, en ole vielä nähnyt sitä listaa niistä tuossa. Oli vähän paremmin piilotettu viime vuonna. Itse asiassa nyt oli hyvä. Nämä näyttää samalta kuin viime vuonna. On täällä jotain huutia. Joo, nyt rupeaa näin momentumi hukas. Viisti kuulostaa. Päällisen puoli 5. Joukkuesynergiaa jälleen kerran, mutta kaikki vaatii 10 pelaajaa. Toi oli vähän rohkeaa. Ja 10 yksilösynergiaa, jotka vaatii 4-5 pelaajaa. Eikö se puhtaasti suomeksi näitä juttuja? Lähtökohtaisesti joo, mutta... Eikö sulla ollut joku hat sivusta, mikä sen tulikaan jossain vaiheessa? Tai siis, et sä ollut tekemisessä se joku. Hutlaasa, semmonen sivusto, se oli olemassa tuossa. Ja sehän oli vähän silleen ainutlaatuinen Hutin tietokantasivustona, koska se oli suomalaisten tekemä. Okay. Se oli lähtisi sitä, että se suomalainen, joka perusti sen joku muutama vuosi sitten, otti muuhun yhteyttä ja mä tarvitsin sille kaikki tämä... Kaikki semmoisen tilastoinformaatio, mikä helpotti sen sivun ylläpitämistä sen suhteen, että tietää, että mitkä kaikki kaavat Hutissa toimii, että mistä kädet ja luistelu ja nämä muodostuu. Okay. Ja miten kokonaisuussysteemi toimii tässä pelissä. Ja. Ja siitä se tuli se yhteistyö, mikä se sitten muutama vuoden, 4 vuotta kesti. Ja suoraan siitä NHL-gamerin enemmän Huttia sisältöä, mutta meistä ei oikein kukaan ole niinku niin sillä jo, tasolla. Niin, kyllähän niinku meikäläinen ei pelaa, mutta toi sun tietämys on niinku niin eri taso kuitenkin, niin. Ei mun kannata sitä. Oli vähän rohkeaa. Enemmän siitä varsinaista general gameplaysta, ESL, ECL, eSports. Just näin. Mutta tietysti mitä enemmän tähän perehtynyt, sitä enemmän huomaa, että miten... Mikä se Suomessa on? Arbitrary. On tämä koko Hutin sisältö kokonaisuudessaan. Se, että heti kun peli tulee ulos, täällä on legendapelaaja, millä on 3 eri korttia. Tuossa on 89 numminen, tuossa on 84 numminen, tuossa on 86. Tässä on niin kuin ihan muuta kuin pystyy mennä. Itse asiassa se oli 83 numminen, se on 4 numminen. Sitten jos menee esimerkiksi jonnekin Ruotsalikan joukkueeseen, näistäkin löytyy sitten vähän parempia pelaajia kuin mitä voisi lopettaakin. No kuitenkin, 7-8. Se on kulta. En usko, että näissä joukkueissa olisi muita Dahlinin tasoisia pelaajia. Paitsi sitten, että jossain randomissa Sveitsin joukkueessa voi olla, jos niille maksetaan törkeästi rahaa. Niin kuin esimerkiksi tässä on. No mun mielestä se on hyvä, että niinku ei automaattisesti se, että pelaat liigasta jossain tarkoita, että saat 60 tai 70. Joo. Se onko se mua aina? Paitsi. Se miten EA kontrolloi sitä, että miten ne erot liikojen välillä esiintyy, on hyvin sille mitään sanomatonta. Siinä vaiheessa, kun on nähnyt niin paljon näitä numeroita, loputtomasti vaan numeroita, niin siinä alkaa näkemään, että tässä on eri tekijät ollut näiden kokonaisuuksien kanssa. Niin, eri logiikka. Joo. Elikkä Pohjois-Amerikan päässä semmonen scoutti kuin Shane Malloy auttaa näiden reittiinkin kanssa. Ja se tuottaja EA-tiimissä, mikä on vastuus näistä reittingeistä, on semmonen kuin Andy Agosini. Rämmer tosin sanoi, että Andy ei ole enää vastuussa näistä. SM-liigan pelaajareittingit tekee, sä oot vaikka mä oon kuullut semmoista
tyypeistä kuin Pentti Lindgren ja Pepe Jürgens. Yep. Pentti Lindgren on se vanha IFK-selostaja ja muu selostaja, ja Pepe Jürgens on selostanut MotoGP:tä nelosella. Ja siinä huomaa hyvin paljon eroa, tässä fundamentaalisia eroja siinä, miten ne päättää rakentaa ne pelaajat. Niin, niin. Saksan liigalla on oma logiikkansa, mutta niiden tekijöitä ei kerrota jostain syystä. Okei. Okay. Oletko sä kattonut, että onko nämä liigan statsit samat kuin siellä Leinaussa? En, mutta mä olettaisin, että NHL ulkopuolella muille pelaajille on tehty automaattisia alennuksia. Niin, niin. Sille viime vuonna kaikille NHL ulkopuolisille pelaajille lätkästiin -3. Kaikkiin statseihin. Okay. Mutta mä en usko, että se on se sama juttu tässä tänä vuonna, koska jälleen kerran täällä on luistelu niin paljon parempi kuin mitkään muut statsit. Tämä on just semmoista herkkuu mun korville, minkälaista niinku sisältöä mä haluaisin, että me pystyttäisiin kertomaan. Sekin liigalla on omat tekijänsä, niittenkään tekijöitä ei kerrota pelaajien tämän, tai tämän pelin kreditseissä. Okay. Sveitsin liigan pelaajat kerrotaan jostain syystä. Et ainoat, jotka kerrotaan, on Sveitsi ja Suomi. Okay. Vaikka niitä tekijöitä on varmasti eri joka liigalle. Yep. Paitsi Oki Olsvenskan voisi olettaa, että sama kuin SHL. Ai niin joo, aivan. Ruotsin ja Suomen liigan tekijät on samat. No, molemmat Pentti Lindgren ja Pei Jürgens jostain syystä. Elikkä, en tiedä. Ja sitten NHL, AHL, ECHL ja koko junioriliiga, kaikki Shane Malloy. Legendapelaajien kanssa niittenkin tyyli on erilainen kuin mitä normit Shane Malloy tekevät legendat. Nämä on ollut viime vuosina. Ja niiden tyyli vaihtelee huomattavasti niiden suhteen, että minä vuonna ne legendat tuli tähän peliin. Eli sä meinaat, että nämä statsit on vedetty sieltä ja lähdetty sen pohjalta rakentamaan? Joo. Kaikki statsit, jos joku pelaaja on ollut jossain vanhemmassa NRissä ja se on tuotu tähän NRiin nyt legendana. Yeah. Ihan sama kuka. Täällä ei ole lehtistä jostain syystä. Mutta se meinaa sitä, että kaikki tämän pelin pelaajat on yhdessä isossa kokoonpanon tiedostossa, missä on joku 20 000 pelaajaa yhteensä. Ja siellä on kaikki eläköityneet pelaajat listattuna siihen tiedostoon kanssa. Ja ne voi vaan nappasta sen sieltä ja liittää sen siihen uuteen kokoonpanon tiedostoon, mikä tässä pelissä on. Ja sitten kaikki statsitkin kopioituu siitä. Yeah. Toki kaikki ominaisuudet ei... Ja siis tää kokoonpanotiedosto oli luotu jo Old Genin NRihin aina NHL 2004 saakka. Joo, se muistan, kun me tehtiin niitä rostereita aikoinaan. Elikkä se sama on ollut käytössä siitä lähtien. Ja esimerkiksi nämä Bernie Jeffrey ja Ivan Kornoyer, nämä oli NHL 08 ja 09 siinä Montreal Centennial-joukkueessa. Yep. Ja nämä statsit huomaa, että ne on kopioitu siitä, siitä pelistä. Esimerkiksi yksi juttu, minkä mä pystyn muistamaan, on, että Guy Lafleurilla oli huomattavasti heikommat reaktiotaidot kuin se harhauttamista tai muut kädet. Katsotaan. Tämä johtui siitä, että NHL 08 ei ollut handaita. Siinä ei ollut tiettyjä ominaisuuksia ollenkaan, niin kuin voimakkuutta. Yep. Ja toinen oli mailapuolustus. Ja. Ja tietyt ominaisuudet oli eri nimellä, eli fighting skill oli pelkästään niin kuin toughness, yeah. Hand eye oli deflections, eli ohjaukset. Mm. Eli se merkitsi vähän eri asiaa. Kyllä. Mutta jos ne kopioidaan jostain vanhasta rosterista, niin hand eye yhdistyy deflectionsiin ja fighting skill yhdistyy toughnessiin. Mutta koska siellä ei ollut voimakkuutta ja mailapuolustusta ollenkaan, niin ne generoi semmoisen automaattisen ominaisuuden, että jos joku pelaa jostain vanhasta rosterista kopioituu siihen, niin sille tuli automaattisesti 66 niihin molempiin. Elikkä automaattisesti 66. Okay. Tämä liittyy siihen, että 66 oli hyvin olennainen numero vanhassa kokonaisuussysteemissä, joka vallitsi ennen NHL 13. Kokonaisuussysteemi uudistettiin NHL 13 ja silloin 66 tuli vähän epäolennainen luku, mutta se on niin kuin jäänessä näin kokonaisuussysteemissä. Tämä tulee semmoista tietoa, että viime vuonna ne uutisoi siitä, että ne alensi kokonaisuuksia myös otin ulkopuolelle pelaajille. Elikkä kokonaisuus aleni huomattavasti. Mutta tosi ennen juttu oli siinä, että ne ei itse asiassa alentanut näiden pelaajien yksityiskohtaisia ominaisuuksia ollenkaan otin ulkopuolelle. Ja. Ne vaan muokkas sitä, miten kokonaisuus laskettiin. Elikkä nämä pelaajien yksityiskohtaiset ominaisuudet huti ulkopuolella
on noussut joka vuosi keskiarvolta NH08 lähtien. Ja ainoa mitä ne on muokannut on se, miten kokonaisuus lasketaan, sillä että saa sen nousun pysymään järkevän näköisenä. Ja mikä muuten sun mielipide on 99 pelaajista? Onko niissä eroja keskenään? Kuinka paljon? 99 pelaajien erot tulee siitä, että miten niiden tekoäly on ohjelmoitu. Eli tässä on semmoisia näkymättömiä lukuja, tässä kokoonpanotiedostus siitä, että miten pelaaja esimerkiksi sijoittuu keskiolella. Se menee muistaakseni 1-14, silleen, että keskiarvo on 7, silleen, että kuinka paljon se varastaa. Jos se on 14, niin se varastaa tosi paljon hyökkäyspäähän, jos se ei tietokone kontrolloi sitä pelaajaa. Ja 1 tai 2 on niin kuin silleen, että se pelaa tosi paljon omaa päätyä. Onko tämä tieto jostain PC-ajolta peräisin? On. Silleen, että kokoonpanotiedostolla ladataan koneelle ja sitten se auttaa häksätään ihan kunnolla. Se ei ole enää mahdollista näissä uuden genin NRS sen takia, koska kaikki on pilvessä. Se oli vielä NHL Legacyssä mahdollisuus, mikä oli viimeinen PS3-tason tai Old Genin julkaisu. Sen jälkeen niitä ei ole pystytty häksäämään. Niin. Kaikki tiedot, mitä HUTin tietokannat saa, niin kuin DB-huplaan saa saanut, niin ne on tullut suoraan EA:lta viime vuosina. Koska muuten siinä olisi järkyttävä työ kopioida niitä kyllä monta tuhatta pelaajaa. Kyllä. Niin siellä on näitä tekoälyn statseja. Ja sitten on tietysti pelaajan pituus ja paino, mitkä vaikuttaa siihen, miten pelaaja suorittaa. Se on ikään hyvä tässä. Joo. Täällähän on, katsotaan, tää pitäisi olla Hovi Morans. Hovi Morans, katsotaan tota ikää. 116. Rest in peace. Pelaajan pituus ja paino. Esimerkiksi tämä Howie Morans on tosi pieni ja tosi kevyt. Yep. Niin, mä en tiedä, mikä tilanne on NHL-19 osalta, koska mä tein tämän kaiken testin jotkut vuosia sitten, jo, että miten ne vaikuttaa. Mutta lähtökohtaisesti pelaajan pituus ja paino ei vaikuta luisteluun mitenkään. Eli ei vaikuta nopeuteen, ei kiihtyvyyteen, ei ketteryyteen. Muutenkin kiihtyvyys on ihan hyödytön statsi. Mä tein semmoisen testin, missä mä vertasin 99 kiihtyvyys ja 36 kiihtyvyys pelaajaa. Niitä erot luistelussa oli niinku hiuksen hieno. Okei. Se ei vaikuttanut juuri ollenkaan. Toi on aika... No, sä katsis testaa tällä uuden luistelun. Joo, kannatsi testaa. Tää oli nimittäin NH17 tason tieto. Jep. Mut uskon kyllä, joo, että se on ollut näin. No, me itse testasin sen kyllä. Silmämääräisesti siinä ei ollut tapahtunut muutoksia, elikkä 36 kiihtyvyys McDavid vs 99 kiihtyvyys McDavid harjoittelussa näytti aika lailla yhtä nopealta. Sitten pelaajan pituus vaikuttaa tietysti fyysisesti tosi edesauttavasti kaikkiin taklauksiin. Eli mitä isompi pelaaja, sitä helpompi silloin tietysti taklata ja sitä paljon paino vaikuttaa nimenomaan taklaustilanteissa. Eikä oikein missään muualla. Se, missä pelaajan pituus vaikuttaa muuten kuin fyysisyydessä, on lämärin voima. Mitä pitempi pelaaja on, niin sitä kovempi lämäri sillä on. Tämä on ihan perusfysiikkaa silleen, että pitempi maila on yhtä kuin enemmän momentumia. Ei momentumia, vaan momenttia, vääntömomentti. Sitten yksi kumma juttu, minkä mä huomasin Old Genin juttu, en tiedä päteekö se nykyään, tämä NHL-15 tason tietoa PS3:lta, mutta... Tasapaino ja voimakkuus on silleen oli siihen aikaan ainakin niin toisiinsa liittyviä ominaisuuksia silleen, että lämärin voiman ja rannelaukauksen voiman suhteen. Jos voimakkuus oli heikompi kuin tasapaino, niin laukaisuvoima oli pienempi. Ja päinvastoin niin se kasvoi. Eli voimakkuus heikompi. Eli jos voimakkuus ja tasapaino NHL-15 oli yhtä paljon, tässä se ero on 10, mikä on hirveästi. Niin silloin sillä ei ollut vaikutusta laukaisuvoimaan. Mutta jos niitä eroja alettiin muuttamaan, eli jos voimakkuus, mitä enemmän voimakkuus oli suhteessa tasapainoista, kovempi sitä vedosta tuli ja päinvastoin. Tää oli ihan, huomasin ihan sattumalta tän sille. Ei tai kuulosti sille, että siinä pitäisi olla hirveästi korrelaatiota. Niin. Totta kai, jos sulla on hyvä tasapaino, niin sulla pitäisi olla parempi laukaus. Se, miten mä itse jotenkin järkeilin tän kauan sitten, on se, että tasapaino kuvastaa ikään kuin niinku lower body strength, niinku alavartalo, alakropan voimakkuutta pelaajalla. Ja sitten voimakkuus enemmän yläkropan, eli upper body strength. Et kuin hyvä se sitten on. Ja se, että ne on epätasapainossa, johtaa esimerkiksi siihen, että laukaisuasennon ammatillisuus ja tehokkuus heikentää tai vahvistaa sen pelaajan kykyä niinku vetää kovaa.
tässäpä se. Voisi olettaa, että ne on ottanut siitä vähän irti, koska yksi toinen ominaisuus, minkä ne muutti oldgenilta nextgenille. Ainoa ominaisuus, mitä oikeasti voi järkevästi testata pelissä suoraan pelaajan nopeus. Mm. Sillä, että vetää vaan kenttää edestakaisin harjoittelumuodossa, koska kuntoi vaillassa. Se ero, mikä tuli huomattua oldgenin suhteessa uudenkenin NRIin, oli se, että oldgenillä ominaisuuksien vaikutus itse asiassa loppui tiettyyn pisteeseen ennen 99. Eli 93 kohdalla suurin piirtein, niin, tai täsmälleen ottaen siinä, missä vaiheessa tietyn alakategorian kokonaisuus lukema lopetti vaikuttamasta kokonaisuuteen niin sanotusti. Mitä ukko? Mennättekö pelaa? Tässä vaiheessa tämä alkoi menee kyllä jo niin, just tossa kohtaa, kun mä aloin puhumaan oldgenillä siitä, että ominaisuudet ei vaikuttanut lineaarisesti. Niin. Eli mitä tämän jälkeen tapahtui oli siis, että Kenun, Domi ja Eki ja muut NHL Gamer-edustajat alkoivat sitten pelailemaan siinä. Ja meikäläisen meni siihen, että kiltisti odottelin siinä, katsoin kun he pelasivat. Ja sitten myöhemmin, kun he lähtivät tekemään sitä haastattelua, mikä varmasti ilmestyy tuonne NHL Gamerin sivuille aika lailla samaan aikaan, kun tämä video julkaistaan. Käykää ihmeessä katsomassa se matsku siellä niiden haastattelun osalta. Ja sillä välin, kun he olivat tekemässä omaa spottia Rammerin kanssa, niin mä nappasin omaan koneen ja tein ne pari kokonaisuuskatsausvideota. Mutta sitten tuli se Rammerin haastattelun aika. Jotenka sitä vartenhan mä olin pyytänyt teitä Twitterissä laittamaan muutamia kysymyksiä, ja niitä ei tullut niin paljon, koska ilmeisesti tämä yksi twiitti kiteytti aika paljon. Päätelen siitä paljon, kun se sai huomiota. Ja mulla oli tarkoitus kyllä kysellä vähän enemmänkin näitä, mutta mä loppujen lopuksi kysyin vaan kahta näistä viidestä. Tuo Wayne Trainin kysymys on varmaan vastattuna tuolla NHL Gamerin sivuilla. Ja sen lisäksi oli ihan omia kysymyksiä, mitä mä sattumalta unohdin kysyä siinä matkan varrella, mutta palataan sitten niihin. Lighting isn't that big of a deal. Mä sanoin, että valotus ei ole ongelma. Kyllä se vähän oli, mutta mä pystyn editissä saamaan sen vähän kirkkaammaksi. By the way, first question. It was said that Evan would be here today. He was in Stockholm, so what happened to Evan? Where is his missing? He had a prior engagement he had to fly back for. Oh, okay. Yeah. He had a wedding. Nice. Yeah. Well, that's a good reason. Yeah. Okay. So, in the initial invitation email to this event, it was written that you can answer to any question asked about the new features and such. But once again, these questions might not be the most traditional ones. And one thing I got to say, although this might not have nothing to do with you directly, but in general this event feels like it's executed more professionally every time it's held. And the absolute best thing was the embargo. I was talking about to Janneke before this, that how the embargo was structured compared to last year. The embargo was announced to us a day before this event, so we had time to adjust our plans for it, unlike last year when there was no information about it given to us before coming here, and the length of it was indefinite last year. Right. But this year it's more like an actual embargo where they, it's a particular time when it lifts up. So that's good. Pretty great work. I had nothing to do with that. Yeah. Kind of guessed, to be honest. Okay. Let's get to actual questions here. So, you do this tour annually, and how many different countries / and or places do you visit during these annual media tours in Europe? Yeah, so for me personally, we were in Stockholm 2 days ago and here in Finland. In parallel this year, we also have our creative director, William Ho, who is started in Vancouver and went to Toronto or Montreal and then Toronto. So 5 cities this year. Okay. Yeah. NHL 19 will be released with an exclusive cover athlete to both Sweden and Finland this year. This is the first time since NHL 11 that the game will get a nation exclusive cover athlete for wide release, aside from only Switzerland, where this has been a thing for several years now. So why did you end up with this marketing decision this year in particular and not with any other release post NHL 11?
Yeah, I think Sweden and Finland are really important markets for us, and we got two phenomenal superstars now with Nylander and Laine as well, who really kind of just capture what our game is about, right? With the transition to speed and skill and creativity, you know, Nylander's a fantastic fit, and Laine with his shot as well on top of the youthful energy, and he's really, you know, one of the top superstars in the game right now. So just great fits. Tässähän Römmeri ei ihan täsmällisesti vastannut mun kysymykseen. Mun kysymys oli, että miksi Suomi ja Ruotsi sai nyt ihan omat kansikuvapojat just nimenomaan NHL-19, kun ne ei ollut tehnyt tätä Suomen tai Ruotsin osalta kertaakaan sitten NHL-11, milloin viimeksi Ruotsin version kansikuvassa oli molemmat Sedinin kaksoset. Ja mä kysyin, että miksi ne teki just sen päätöksen tälle vuodelle. Mä koitin vähän niinku muotoilla tästä kysymyksestä semmoista erilaista, mutta Römmeri päätti vastata tähän samalla tavalla, niin kuin se on vastannut oikeastaan mihin tahansa kysymykseen, mikä on esitetty tämän aiheen ympärille. Oli yksi YouTube-video siitä Ruotsin pysähdyksestä, ja siinä oli vähän erilainen kysymyksen muotoilu, mutta Römmeri käytännössä antoi siihen täysin saman vastauksen. Jumping on to game modes real quick, I have a couple of quick questions about franchise mode. I watched the revamped scouting engine video that was released, and couple of things came into my mind from that. So first, the new scouts in the game mode have the ability to evaluate prospects' character assessment and team strength, as well as his attributes. Are these only franchise mode exclusive attributes for players created for this year? And do they work similarly to general attributes like shooting and skating, since they were presented in the video with those general attributes? Because the video has just let that possibility open, in my opinion. Which part of it is left open? The fact that if they do work similar to general attributes like shooting and skating. So if you scout a player, if you scout a player, the results that show up, is the question: Are those the same attributes that will be reflected if you use that player in outside of franchise mode? Yeah. Yes. Okay. Mä koitin siis kysyä tässä, kun siinä franchise moden trailerissa siinä näytettiin, että scoutti voi arvioida sen pelaajan joukkueen vahvuuksia, joukkueen ominaisuuksia, vahvuuksia toimia joukkueessa, ja sitten, että millaisia sen luonteenpiirteet on. Kai niin kuin jotain funktionaalisia luonteenpiirteitä, että miten ne toimii joukkueen dynamiikassa. Ja mä kysyin, että toimiiko nämä samalla tavalla kuin normistatsit, niin kuin joku nopeus tai lämärin voima. Onko ne jotain piilostätsejä myös hutin ulkopuolella? Niin mä en oikein ottanut selkää tästä vastauksesta. Totta kai kysymyksen muotoilu oli vähän heikko, se täytyy myöntää, mutta siitä huolimatta mitäköhän ihmettä. In franchise mode, the draft card of a player now shows the strength of competition among leagues. The strength of competition of the league where the prospect bit. In example, there was A+ for Russia, which kind of corresponds to KHL, of course. There was C- for Western Hockey League, C- for Central USA. Where do these grades come from, and what are those grades based? Yeah, so our challenge, or I guess opportunity for us, is because we have so many leagues and regions in the game, it's important that we're able to rate the leagues, the players, all relative to one another. And so that's where it comes from, is kind of a loose generalization around kind of the overall strength of the leagues and the players that make it up. Yeah, so those, in example, do those strength of competition grades directly correlate with the guidelines you use to balance overalls in different leagues? I'd say loosely. I'd say generally, same kind of guidelines that we use. Especially, you know, we always talk about players and the relative player ratings. When you look at, you know, the over 6,000 players that we have in the game, we want to make sure that even though we have multiple people doing the ratings for us, you know, for all the different leagues, it's important that we still take all the inputs that we have and massage the ratings so that we get the relativity correct. And there's standardization to it. Eli tässä mä kysyin siitä, että siinä franchise mode trailerissa näytettiin, että mikä on se kilpailullisuuden taso jossain tietyssä liigassa NHL ulkopuolella. Se näytti A+:n Venäjälle,
Venäjälle, koska niillä ei ole KHL-oikeuksia. Ja se ei miinuksia jollekin VHL:lle. Niin mä kysyin, että onko nämä niinku samoja arvioita, mitä ne käyttää, kun ne suhteuttaa eri liigoja ja niiden pelaajien paremmuutta, keskinäistä paremmuutta toisiinsa. Ja sanoi, että about joo, mutta ei niinku täysin. Vähän mitään sanotaan vastaus. Mutta tuntuu, että Bremer vähän heitti ton vastauksen tuossa. Mutta niitä voi käyttää apuneuvona, jos aikoo lähteä määrittelemään, että mitä ne erot pitäisi olla. Mutta esimerkiksi mullahan on tämmöinen pikku työkalu käytössä kuin ENHL, missä se niinku suhteuttaa tiettyjen pisteiden määrää liigojen välillä, ja se antaa sitten semmoisen arvio, että paljonko se pistemäärä vastaisi NHL toisiinsa. Ja nekin on ihan mielenkiintoisia lukemia, mitä varmasti nämä pelintekijät on käyttänyt hyväksi. Tuossa on esimerkiksi semmoinen ihan pikkunen otos just niiden liigojen NHL E-luvuista, mitä NHL 19 on. Any modifications to draft champions aside from added new themes? No. Okay. Then to the big stuff. The NHL alumni. I noticed that there are, with the new alumni players that you had to create from scratch, you couldn't take them from previous NHL rosters because they were so old. They date back to 20s and 30s. Howie Morenz, 20s. Charlie Conacher, 30s. So, because I look at the overalls so much, I can notice that there are differences in the style, how they are rated. The players are rated by different people. So, who rated the alumni players? That's a good question. I believe that we did the ratings for the alumni players based on some input from our scout that we have in North America. So, after all, they were by the same guys, basically, since Shane Malloy is still the scout. Mm-hmm. And you made those new legend players with him the same way you make every other NHL players. Yeah, I know we had a big hand in it. I need to double check whether or not how much we used Shane for that. Yeah? But that's my understanding, yeah. Okay. Now, this deal as a whole, it feels like there are no limits with this deal. Are there any limits with the deal about the players that you can get to the game? Define what you mean by limits. Okay, for example, despite, because I spend a lot of time in the NHL alumni site researching this stuff, and I got the sense of, I got the feeling that if a player has passed away, for example, he wouldn't technically be in the NHL Alumni Association, kinda. I thought that it would restrict you to not implement any players that have already passed so into the game, but you clearly had a lot of those players mm-hmm. in the alumni teams. Yeah. So I thought that that players might not be a thing. But they were, so I thought that was a limitation, but it wasn't. Yeah. And depending on sources, the NHL Alumni Association has from 1,320 players to 3,018 players registered, depending on the source. Yeah. So doesn't that mean that you could basically implement every one of them if you wanted? Yeah, it's something we're working, something that we're working through as part of the agreement that we have. So this is year one, so it's very it'll continue to evolve over the years as the alumni sign more players. We'll continue to work closely with them to understand which players we can and can't put in. But you know, the goal is I think the ultimate goal is, you know, as soon as a player retires, they end up part of the NHL alumni, yeah. and they have a deal with the alumni, and then hopefully in our partnership with the alumni that we can then use them in the game as well. So I think it's a great partnership. It's a great opportunity for us moving forward. Yeah, this basically sounds that you don't have limits for this, and you can keep adding more legends every year to the game with this deal. Yeah, assuming though, you know, there's still the alumni still needs to reach out to the players and have them sign and become officially become part of the alumni. So there's still, you know, the work that has to be done there, and a player can say, oh, you know, I'd rather not be part of the alumni. Yeah, but
Based on the information what I got from the site, it seems like NHL Alumni Association is growing like really fast. Like it wasn't founded until like 20 years or something ago. So how many years was this additional deal signed for? I can't speak to the exact specifics of the deal itself. But it's more than 1 year. I still can't speak to the exact specifics of it. Joo, kaikkeni minä yritin tässä, mutta ilmeisesti raja tuli myös vastaan jossain vaiheessa. Tässä oli pari semmoista kysymystä, mitä mä ihan kokonaan unohdin kysyä tässä. Ihan vaan sen takia, koska mun kysymykset just tätä alumnia, koko alumnihommaa koski, oli vähän sekaavia. Yksi tämmöinen kysymys oli, mitä mä ihan täysin unohdin kysyä, oli, että miksi ette te tehnyt tätä diiliä aikaisemmin NHL-alumnin kanssa? Sen sijaan, että ne vaan yksittäin lisensoi joku tietyn pelaajan kerrallaan. Tää kuulostaa vähän uskomattomalta silleen, että se on kuitenkin yli 20 vuotta vanha järjestö jo tässä vaiheessa. Että niinku muuttiko NHL Alumni Association jotain niiden toimintatavoissa, mikä johti siihen, että ne teki sen diilin vasta nyt tai jotain? En mä tiedä. I had a question about this, that does this mean that you didn't put all your eggs in one basket already with NHL 19 and instead have the privilege of keeping the rest of the alumni players for us for upcoming years? I can speak philosophically to that, though. I truly believe that if we have the opportunity to make the game better for the fans in a single year, that we should make the game better for the fans in a single year and not hold something for the following year, if we can put it in. Although, to be honest, in my personal opinion, if there's too much alumni players, it might get oversaturated if there's too much of them, like several hundreds. Like now that you have about 200 of them. Yep. Again, when was this, I'm just going to ask anyway, when was this deal initially made? When was the deal? Well, we made it for, you know, for NHL 19. Okay. The exact date, I couldn't even tell you the exact date it was done, but it's... all the legends in NHL 18 Hockey Ultimate Team were signed not from the Alumni Association. That's correct. Okay, this so... this is the first year for us having a relationship with the NHL Alumni Association. Yeah. I just thought about because several, there are so many players that have also NHL Alumni Association connectivity. Yeah. From the legends you had previously, like I'm just going to list out from A, starting a couple of names, Dave Andrejczak, Rob Lake, Mike Bossy, Ray Bourque, Martin Brudeau, John Busick, Pavel Bure, Chris Chelios, Wendell Clark, and so on. So there's a lot of guys who you already had, but now you can have them easier, I guess. Because before this, isn't that right that you had to license every player individually? That's correct. Yeah. So does this mean that there are some players who might still have the licensing agreement from the previous deal in the game? Or did they all end on that? Because it feels kind of silly that you get this deal, but then this other guy already had like a deal to be in this game for this other agreement. Yeah. That just actually happened in some cases? I can't speak to the specifics of the contract situation, but the great thing that the alumni deal affords us is the opportunity to pick from the pool of players that they sign. Yeah. And we don't have to, and we don't have to go after each player individually and reach out to them and then sign an individual deal with them. So yeah, that's about most of the questions. I did actually go through some part of the alumni roster of names that they have over there. There was so much, though. You stopped writing? Yeah, I stopped at like letter L. Just to have a lot of these names did make it, but there are a lot of names that were not in this game by this point. So, about the possibility of picking players freely, is it actually like that's how the agreement goes? Like you just go and you just pick a player and you can implement that player in the game From the alumni list, you mean? Yeah. It's a little more complicated than that, than just saying here are the players that we want. There's still some other intricacies that we need to work through, but we have a great relationship with the guys who are running the Alumni Association. So if there's players that are not currently part of the alumni that we'd like for a specific future one to move forward with, we have an open dialogue with them. We'll have a prioritized list of players that we'd love for them to reach out to. So it's a great partnership from that perspective. Some things that I noticed when playing the game,
There were, of course, a lot of players in the alumni teams, which are five of them in total. Some players are in several teams, though. And I looked at there's some scratch on those teams. So a player going to play online versus, like, those teams are on online versus, right? Mm-hmm. Yeah. So there's, like, even some space for modifying the team. Yes, yeah. That's nice. And but there are still a lot of players that aren't in those offline alumni teams, but are in Hockey Ultimate Team. Yes. There are a lot of those. So this wasn't like a plan from the beginning that you can have hot exclusive legends still in the game. Yeah, so once we had the deal, then we tried to figure out the best way to utilize the legends throughout all the various game modes that we have. Mm-hmm. There's obviously, you know, there's a lot of appeal for legends at HUT to try and chase those players and get them on your team. So there's some players we strategically left for Hockey Ultimate Team. There's some players that we strategically picked for, you know, for Three's campaign. If you look at the alumni teams that we have in there, there's, you know, some themes to the players that we have on the teams there too. Then about the HUT ratings this year. So once again, they start out really low. But you were criticized last year for Hockey Ultimate Team that, like, this wasn't my opinion, but, or more general opinion that you still got was that the Hockey Ultimate Team gameplay felt slow. Mm-hmm. And this year I noticed that the way you downgrade players to Hockey Ultimate Team is kind of interesting because you don't downgrade their skating at all. Except endurance, which is a part of skating. Yep. But you downgrade all other attributes for the players. Yeah. So was this linked to this complaint for the game last year? Yeah, because we still want to represent, you know, we still want to represent the way the game has shifted towards the speed specifically. Mm-hmm. And you're absolutely starting with lower rated players, but you don't want it to feel like a slow, sluggish experience. You still want to feel like you have control of your character and the speed element of hockey is still there. You know, when you look at hockey in across all the different levels that we represent in the game, you know, there's kids in playing over here in Finland or in Sweden or in the Canadian Hockey League that have like professional speed. Yeah. But they may not have the size or they may not have the skill quite yet. Mm-hmm. To compete at an NHL level. So you know, the game is all about speed, and all these kids coming up have, you know, speed. So we didn't want to kind of misrepresent the hockey as a whole by having speed be just, you know, the speed of the skating and the speed of the gameplay be really, really slow. Eikä siis, kun mä olin saanut tämän osan kysymyksestä alta pois, minkä mä enemminkin halusin kysyä, ja se liittyy enemmän aiheeseen, joten tämä loppuhaastattelu menee enemmän off-topicin puolelle NHL 19 osalta. Totta kai se liittyy siihen, mutta nyt katsotaan vähän suurempaa kuvaa siitä, että miten pelaajan ominaisuudet on kehittynyt Oldgenin alusta lähtien, eli NHL 7 tähän päivään. Mä käytin tämän ajan hyväksi, mikä mulle oli annettu, ja totta kai tässä tulee ilmi se, että mä vähän koitan puskea liikaa mun omaa nippelitietoa. Sen kyllä huomaa tästä silleen jälkikäteen, kun katsoo tätä, että kyllä tuo Rämmeri on hieno mies, että se jaksa kuunnella mun juttuja, että nyt sukelletaan aika syvälle. I guess that's all about Hockey Ultimate Team. I can't figure out any more questions. Wasn't there actually any guys in line after this one? For interviews? Yeah. No, it's just you. Well. Yeah. I mean, someone could pop up and say that they want one, but you were the last person who's mentioned it so far. Okay. I think I won't bug you with these numbers for too long. But maybe for some time. One thing about the overalls in general, what I noticed that has been happening since the PS3/Xbox 360 releases started in NHL 7, is that not particularly the overall of the players, but the individual stats, the attributes, the average of them for NHL players collectively has been rising since that point. Even though the average overalls haven't, those individual attributes, the average of them has been rising every year steadily from NHL 07 until NHL 19.
It's a lot of analysis to come to that conclusion. Yeah. and the reason why it doesn't show in the overall is because you've modified through the years how the overall is calculated. Yep. But still the individual stats keep rising. So let's go through a bit of a list. So I did have all the player ratings for NHL 08. Okay. And I translated those stats, that the individual attributes, not the overalls, to NHL... actually no, NHL 19, yeah. So it's updated. And didn't change any individual attributes, but just copy-pasted the attributes themselves to NHL 19. And the difference is looking like this with forwards. So here's the NHL 19 top forwards. Yeah. That you just announced with the top 50. Sure, yeah. And here are the NHL 08 forwards that have been adjusted with the stats that they have to NHL 19. So you see that the overall start dropping very quickly to 86 with Ovechkin. Gotcha, yeah. And to this point. So since there are 360 regular spots for forwards in the game, nowadays it's 372 since there are 31 yeah. teams instead of 30. So then the 360th place forward translated from NHL 08 to NHL 19 is yeah. 65 overall. Yeah. But in NHL 16 it was 80. Okay. And the average of those individual stats for the players with the overall was 72.8, and the average was 84.59 for all individual attribute players with the overall in NHL 16. Yeah. So this is the difference with forwards. Then we go with defensemen, we can see yeah. that the difference is already there. Overall, 66, 81, 74, 85. And with goalies, once again, 66, 79, yeah. 75 to 85. This shows the amount how the individual stats have been rising. Years. Joten mitä mä tässä haen takaa on siis se, että esimerkiksi silloin NHL 07, 08, 09 aikoihin NHL vakiokokoonpanossa, eli niillä pelaajilla, joiden kokonaisuus oli tarpeeksi hyvä olla NHL vakiokokoonpano pelaaja, niillä oli useita semmoisia ominaisuuksia, jotka alkoi kutosella tai seiskalla tai pakeilla laukaisujen tarkkuudessa jopa vitosella. Siellä oli jotain 55 lämärin tarkkuutta. Ja nykypäivänä jos NHL vakiokokoonpano pelaajalla on semmoinen ominaisuus, mikä alkaa seiskalla, niin se on harvinaista, tai silloin se on joku tietty arvo, kuten aloitukset, tappelutaito, kurinalaisuus tyypillisimmin. Mutta valtaosa kaikkien NHL-pelaajien yksittäisistä ominaisuuksista alkaa joko kasilla tai ysillä nykyään. Tähän on useita syitä, mutta kuunnellaan Rämmerin vastaus ensin. Are you working on the, maybe revamping this sometime in the future? I guess my question back would be, what do you think the explanation is for that? I think that it's harder when players' attributes, when new players come into the game and they develop, they yeah. got better. Yeah. It's easier to make them look better compared to others than to downgrade other players that can come older and keep aging. Yeah. Well, do you think if you go back to 08, the NHL players in 08, and compare them to the players in today's NHL, right? Yeah, of course, if you compare to anything from previous eras, 70s, 60s, 50s, of course, the physique of those players is a bit weaker, they're a bit less professional, a bit slower. Oh, no, forget about that. I mean, let's assume that there's been a constant kind of growth and kind of skill level yeah. over those years, right? Yeah. So take that part aside okay. for a second. Do you feel like the disparity between the best player and the worst player in 2008 has grown or shrunk when you compare them to definitely shrunk? Right. The most evident place where they show is the diminishing amount of enforcers in the game. Right. Yeah. And now you've got third and fourth line guys that have still incredible speed or still incredible skill. So, you know, I believe that that's reflective of
how overall the skill of the players has gotten better, but the disparity between the best player and the worst player in the NHL has just become that much tighter, right? That's actually a pretty good explanation. I'll buy that. That's what's happened. I didn't think about it that because way. We got all the fourth line fighter guys who couldn't skate and couldn't really score or make plays, and were there for one reason to fight. And those guys don't have jobs anymore in the NHL. It's actually why we saw so much debate over like the top ten, like who are actually top 10 players are, and who our kind of 11 to 20 players were, and should those 11 to 20 guys be in the top 10 or not? Generally, I don't care about. Yeah. Those things as much. I just care about the actual numbers and such. Of course. Eli pointti oli siis siinä, että jos me otetaan keskivertopelaaja NHL 8, niillä statseilla, mitkä niillä oli siihen aikaan, ja pistetään ne NHL 19, niin ne on selvästi huonompia kokonaisuudeltaan. Eli yksityiskohtaiset ominaisuudet on noussut jatkuvasti yli vuosikymmenen, mutta se ei näy jatkuvana kokonaisuuksien keskiarvon nousuna, koska ne säännöllisen epäsäännöllisesti muokkaa sitä kokonaisuussysteemiä, sitä mitä kokonaisuus lasketaan, siten että se ei näyttäisi siltä, kun ne nousisi jatkuvasti. Ne muokkaisi kokonaisuussysteemiä pikkasen vuosittain, aina NHL 15 saakka. NHL 13 teki yhden ison uudistuksen, mutta silti jatkoi sitä pientä viilaamista. Sitten ne ei tehnyt siihen mitään muutoksia NHL 16 eikä 17, ja sitten ne uudisti sen uudestaan NHL 18, ja tälle vuodelle siinä ei taaskaan ole tehty muutoksia. If we go to top players from NHL 08 though, the overalls worked a bit differently then. It wasn't at that point role dependent, like in NHL 12. If you had a very good fighting skill as an enforcer, you had a very good overall, because the rating system worked differently. But if we go to out of the top 360 players, those who would have the regular place, the regular spot in NHL at the moment, we can see that out of that range are the enforcers still, so they wouldn't make the cut. For the top 360, because the rating for the players who were still more skilled was higher already in NHL 08. So we can see that guys like Zenon Kanapka and Fredrik Sjöström, Derek Bougard, and guys like that, they don't have good enough overall to make that top 360 though. And that's the case today as well, but this kind of list has all the players that played in the NHL that season. Joten siinä oli Rämmärin vastaus. Mä esitän nyt yhden vasta-argumentin ja sen jälkeen mun omat perustelut. Elikkä tuohon Rämmärin argumenttiin vasta-argumenttina, tosin hän ei tiennyt tarkalleen mitä mä höpätin tuossa. Se oli vähän epäjohdonmukaista, mun olisi pitänyt olla vähän selkeämpi. Mutta mitä mä tarkoitin tässä siis, että jos otetaan top 360 pelaajia, jotka pelas edeltävällä kaudella NHL:ssä, niiden kokonaisuudet pistetään ne järjestykseen ja katsotaan, missä se raja menee siinä 360 paikkeilla, niin siinä yleensä NHL 12 lukuun ottamatta, koska siinä rooli oli niin painotettu, ja NHL 11. Sen takia Kovanaamalla oli jostain syystä niin hyvä kokonaisuus, mutta muuten ei. Muuten se selkeä ero Kovanaamojen taidoissa kuvasta myös niihin kokonaisuuksiin, koska semmoiset, jotka ei ehkä ollut täysin vakiokokoopano pelaaja, ne pelas AHL:ssä ja sen, niin niillä oli silti parempi kokonaisuus kuin niillä kovanaamoilla, joten ne jäi sen tokkuun 360 ulkopuolelle. Ja tää oli semmoinen pieni selvennys, mikä piti tehdä tähän vertailuun. Ja sitten omalta osaltani niin syyt tähän, että miksi muita syitä sille, miksi ne yksityiskohtaiset ominaisuudet on noussut vuosivuodelta, on yksi. Liigojen määrä ja liigojen suhteellisuus. NHL 11 asti ne ei välittänyt liigojen välisistä suhteista, koska niitä ei pystytty integroimaan, tai niitä ei integroitu BGM, eli franchise modin tai sitten dynasty moden muodon kanssa. Sen takia Euroopan liigoissa saattoi olla pelaajia, joilla oli tosi hyvä kokonaisuus. NHL 11, kun ne teki kaikki liigat suhteellisessa kokonaisuuden muodossa, niin niiden piti myös tehdä lisää tilaa sille ominaisuuksien hajonnalle, koska jos ennen NHL 11 jollain pakilla oli ollut 55 lämärin voima ja huonoin mahdollinen lämärin voima oli 50, niin
Mitäs nyt sitten, kun jollain junioriliigan tason jyräpakilla pitäisi olla kans niinku 50 lämärin tarkkuus? Eihän se toiminut enää siinä kohtaa, joten ne piti suhteuttaa paremmin ne muiden liigojen kanssa, ja sen myötä NHL-pelaajien yksityiskohtaiset ominaisuus nousi radikaalisti suhteessa muihin, koska niitä piti yksinkertaisesti tehdä tilaa muiden liigojen pelaajille. Do you manually input all those numbers? Yes, I just manually input all those numbers. How many players are in there? In this file, all forwards that played in NHL 2006-2007, 561 players. And I got these Excel files, all these from NHL 2002 to current day. That's crazy. We of course have the other fact that you didn't make changes to the rating system for this year, from last year. You revamped how the overall was calculated a bit for NHL 18, and you made an announcement for it, like NHL 18 has lower overalls this year. Mm-hmm. But for NHL 19, since you didn't revamp or did do modifications to the overall system, the overalls kept rising once again, because the individual stats kept rising once again as well. Let's see this one. This is a rather simple. It just lists the top players. Got charts in here too. Yeah, from NHL 19 to NHL 08. So this is the top one rated forward. What his overall has been throughout the game. It goes from 93 to 96 in a couple of cases. This is the average of the first place position in these years. Mä höpisen nyt tästä näistä top 50 pelaajien kokonaisuuseroista vuosien varrella. Mä periaatteessa vaan selostan tilastoja tässä. Se ei ole niin mielenkiintoista oikeasti, varsinkin kun te ette näe sitä reaaliajassa. One thing I was very surprised for NHL 18 when you made changes to the overall system was that you simplified it a lot from previous years. Like, it was just crazy hard to figure out in NHL 15 to 17, the overall system in general. There was like 12 different formulas for some distraction. Formula. Tämä meni vähän yli hilseen, koska mä sanoin tuossa vahingossa distraction, vaikka mun piti sanoa extraction. Right, but you diminish the amount of formulas to one for an NHL 18. Eli tässä mä vaan selostan rammerille sitä, että mitä muutoksia kokonaisuussysteemissä oli NHL 17-18 välillä ja millaisia eroja niissä oli. Ja tämän te löydätte käytännössä suomen kielellä noista joistain vanhoista statsivideoista ihan varmasti. Quickly go to the file of EA NHL overall system. How much time do you spend trying to reverse engineer the algorithm? Actually, for reverse engineering the algorithm for the overall system in NHL 15 to 17, it took 3 years. But it was rather simple when one thing was discovered that I overlooked all the time. And then, for example... How many hours? Hundreds. It was all about working the sliders in the edit player screen and how much they affect the overall, how much a certain attribute affect the overall amount. Explain to me your the motivation for trying to for doing all this. Because I was trying to do my own legends in the game and I wanted to have like a sheet where the actual calculations were correct so I could just type in stats for Excel files and it would give me the exact right answer. Instead of like just some roundup or something like that. Mä nyt selitän jotain ihan kökköä tossa, mutta pähkinänkuoressahan se idea tässä on ollut haastaa itseä matemaattisesti tämän pelin suhteen. Ja siinäpä se... Good to actually know what's happening in detail, so... I can just type in stats and see what the exact overall is. Because the way you present overall in game is that you only show the two numbers of it, the first two numbers. Then there might be three numbers after that that you don't show, like a 1,000th of an overall. But you keep lowering them down, even if the overall, the exact overall would be 88.992, it would only show us 88. And this is the same way for all subcategories in the game. There's also another thing, because you extract the subcategory value to 100 to a 0 area. You also have other rules for it because it can't be 100 still. It has to be somewhere between 0 and 100. So in the current overall system, when the effect
of a subcategory ends in the overall is 96. If you have a 97 hands for a player, it won't affect the overall anymore. But even if it's 96, the formula doesn't think that it's 100. It instead thinks it's a 99.999, and since you drop the rest of the decimals, it gives 99.9 as the highest value. So the highest possible overall in this game is 99.9. Like, how closely you were doing work with the overall system? Me personally? Yeah. Not very. Yeah. But you still had a grasp of all this? Not this detail. So we generally talk about the overarching changes that we want to make or don't want to make to the overall system and how we want to spread players out or push them back together. But that's about as far as I go. You don't go into the actual details of how it's... I do not go into these formulas, okay. Eli nyt Rämmeri antoi paljon selkeämmän vastauksen pitää 2 vuotta sitten siihen nähden, että paljonko hän oikeasti tietää siitä, että miten se kokonaissysteemi toimii. Ja hän sanoi, että hän ei ole niin selvästi kytköksissä sen kehittämisen kanssa. I guess I don't have that much stuff. I kind of ran out of questions, but since there was so much time, I could just talk about this stuff instead, I guess. When you felt like you nailed the algorithm, then like you celebrate? Like, Yes, I made a video about it. It was a giveaway video. I told that here are the formulas. If you can calculate these hot players' exact overalls, I'll give them to you. And everyone expected it to be a traditional giveaway where you can just type a comment in the YouTube video that I'm in, and then I'll use a random comment picker to pick the winner. Right. But since I had the in the giveaway that you had to actually do something to participate, and everyone hated on the video, for not everyone, but got a lot of backlash. That what is this supposed to mean? I went here to participate in a giveaway, not do math. If you've had enough, you can. I'm blown away by how much time you spend. You should see these spreadsheets and graphs and charts. It's crazy. These spend like hundreds of hours. Why don't you just play the game? I find this more interesting, to be honest. I used to play the game before I got into this stuff. Yeah. And then when I got into this stuff, I just got worse and worse in the actual game. I can tell you why. Yeah. Look at these guys over here. They play so a lot just to maintain their skill level. Yeah. And one thing that I see usually being criticized of you with the overalls is that you more or less just make a certain player have a certain overall instead of just actually like rating them or something. Like I just don't get that complaint, but I've seen it though, and that you just rate certain attributes so that the player will have a certain overall. What do you think about this statement? Yeah, but I think like our algorithm though is probably like as you see, it's always sort of evolving, right? Yeah. And if we put in what we believe, it's all subjective too, right? Yes. If we put in what we believe are the right stats, anybody out there could argue whether or not the rating that we have for each attribute is the right number or the wrong number. Yeah. And then so we also need to take a more macro view on it. And do people think that, you know, who do people think is a better defenseman right now? Yeah. PK Subban or Drew Doughty? Right? I really think you probably go 50-50 no. down the middle, right? Or, you know, so we also need to take sort of the what we think is kind of the public perception or what, you know, the hockey world is saying, and how when the hockey world is stack ranking people, like what does the consensus say there? We need to take those things into consideration as well. And sometimes the algorithm doesn't exactly give you that, right? So that's why we take some liberties. Same thing with all the, you know, the relativity, all the players throughout, you know, in the leagues outside of the NHL as well. We take some liberties in kind of massaging it so that it just kind of it works better from a relative perspective. Sometimes the algorithm just doesn't give you that. Totally. Asian ytimessä. Eli tässähän käytännössä myöntää, että pelaajan puolustustietoisuutta voidaan ihan surutta boostata hyökkäävillä pelaajilla tai joillain laitureilla, että ne saisi joku tietyn kokonaisuuden. Tämä on ihan fakta, kun mä oon tehnyt mun omia legendoja joillekin
jotenkin snaippereiden osalta, kuin Luke Robitaille, Pavel Bure, Alex Kovalev, näitä esimerkkejä on aika paljon, niin ne ei vaan yksinkertaisesti saa sitä kokonaisuutta sieltä irti, minkä se NHL:n yhteisö niille antaisi, että onko tämä joku top 5 pelaaja liigassa vai ei. Mutta kun niiden puolustusattribuutit tai fyysiset attribuutit on niin huonoja, niin ei näillä algoritmeilla, mitä tässä pelissä on yksinkertaisesti pysty saamaan niin hyvää kokonaisuutta, niin joskus on tehtävä näitä valintoja just sen takia, koska valtaosa pelaajista katsoo vaan sitä yhtä numeroa, mikä on se kokonaisuus. One thing that shows that you aim for a certain overall for a player is that most of the players have an actual overall with the decimals of close to something. It's like 88.9, very close to it, or 89.0, or 89.1. That it shows that some players have particularly been raised to that overall by raising some attributes, and when that overall has been raised to a certain point, raising other attributes will stop. And so really a few players are in the mid-range of a certain overall, like 91.5, for example. There are examples of it that I can just read from this particular sheet right now. Alex Ovechkin is a 92. His actual overall is 92.04. Then there is Johnny Gaudreau, Patrice Bergeron. Taylor Hall had a really good year. He got a really nice boost. He was 87 last year. MVP. Yeah, Hart Trophy winner should get an actual overall boost considering he was an 87 last year. So this year he's a 90, but his actual overall is 90.012. So just barely above 90. What would you say, hypothetically, if you were to make PK Subban a 99 because he's on the cover of the game? What would that do to... I feel like that would blow up all your spreadsheets. Yeah, that wouldn't, that wouldn't like settle in with the rest of them, I guess. But to be honest, I was looking at the Hockey Ultimate Team ratings, and I noticed that PK had a less downgrade than other players in Hockey Ultimate Team. So. Tässä kohtaa mä oon yllättynyt siitä, miten suorapuheinen mä olen tässä keskustelutilanteessa. En välttämättä olisi tuommoista mennyt huomauttamaan, jos taas ensimmäinen kohtaaminen ollut, ja jos tämä ei olisi tässä tilanteessa tämän keskustelun avoimuuden kanssa. He was an 85, and that makes him to be like in the top 20 of top players, but in the actual overalls outside Hockey Ultimate Team, he's like top 40. And other things, Claude Giroux had a really good year. He had a 1 overall boost, actual overall 89.012, same decimals as with Taylor Hall. Then you downgraded Niklas Bäckström for 1 point from last year. He was 89 last year, this year is 88. His actual overall is 88.936, so almost 89. So close. Yeah. So far. Well, this is just fun to analyze, to be honest. I'm not like blaming on you for anything, because when I do my own legends, I do the exact same thing, to be honest. New round? If I want, for example, some player to have a certain overall, I just drag him to that particular overall and then just stop boosting other attributes because I basically... So you got some art in you, you got a little art in you. Yeah. Take some artistic liberty. Yeah, like it's not bad, in my opinion. I'm not questioning the fact that if you do it or you don't do it, it's kind of whatever to me. I thought you'd be fully against that. I don't. Because I believe that the main overall has to be the greater thing. Like, that is still the greater thing in this picture. Like, everyone looks at the overall, so... But then you could argue, from a science perspective, that the data is wrong or the algorithm is wrong, right? Yeah. Että joko datassa on puutteita, tai algoritmissa on puutteita. Sanoisin, että ennemmin algoritmissa. Just sen takia, koska hyökkäillä, varsinkin jos joku offensiivinen laituri, niin NRin näkökulmasta puolustukselle annetaan vaan yksinkertaisesti liikaa painoarvoa. Puolustustietoisuus vaikuttaa kokonaisuuteen aivan liikaa. Sen takia, jos realistiset yksityiskohtaiset ominaisuudet tehtäisiin joistain Alex Ovechkineista, niin ei ne mitenkään voi päästä sinne top 3 hyökkääjien tasolle tässä pelissä. Just sen takia, koska puolustustietoisuus vaikuttaa vaan yksinkertaisesti niin
paljon siihen kokonaisuuteen. You could argue from a science perspective that the data is wrong or the algorithm is wrong, right? Yeah. That is a valid point. So why would you massage the overall? Because the data? Individual attributes are all subjective as well. There's not a scientific formula to say that how good a certain player is in deking or something like that. So for me, it's enough if it's close, because perfection can be never reached. Like you talk about bringing the best game that you can every year. It sounds kind of contradictory, but it's still okay. Niin kyllähän se kuulostaa ristiriitaiselta, jos mä yritän tehdä legendoja, omia legendoja täysin autenttisesti, mutta silti koitan boostata silloin täällä näiden hyökkäävien pelaajien puolustusattribuutteja vähän liikaa, niin joo. Ja sitä tapahtuu muutenkin, jos se pelaaja valmiiksi on niillä statsilla, mitä mä oon sille kaavailu hyvin lähellä jotain kokonaisuutta, niin silloin se on helppo muokata joko yhden pykälän alemmas tai yhemmäs, tekemättä mitään radikaaleja muutoksia siihen, mikä se oma visio oli alun perin, jostain kyseisestä pelaajasta. I guess I don't have any more questions, and my battery is running out from my laptop. So, is there anything how you want to end this interview with some sort of words? Because there's not a lot of time since the battery really ran out. I think it's amazing how much time you put in. I've never come across anybody else who goes to the depth that you go through. Yeah, that's very appreciated, and I also appreciate your time. Absolutely. As well. Feels like it's a great privilege to have this conversation for this with the senior producer of the game you played for years and years upon. And yeah, it's good seeing you. Thanks for coming out. Elikkä näin viimeisenä yhteenvetona tämän massiivisen videon päätteeksi. Kello on lyömässä puolta yötä tällä hetkellä jo. Niin tämäkin keskustelu alkoi kääntyä loppua kohden. Totta puhuen, se jatkui kyllä hetken vielä sen jälkeen, kun kaikki laitteet oli pistetty jo kiinni, mutta ei siitä sen enempää. Mä lähdin sieltä aika nopeasti sen jälkeen. Totta kai siinä vaiheessa kaikki normitoimittajat oli lähtenyt. Kaikki muut paitsi me pelin pelaajat, jotka sinne oli kutsuttu. Eli meidän eSports-tähdet, eli meidän NHL Gamerin edustajat. Te tiedätte nämä kaikki. Hansulinho tuli sinne jossain vaiheessa kesken päivää jälleen kerran. Ja se näytti sillä, että siellä oli koko poppo koossa. Että vaikka lähestymistavat on erilaisia, niin se on se sama peli, mitä tässä on vuosikausia tullut pelattua jo. Ja tietysti se, mitä jatkossa tapahtuu, niin sehän selviää vaan seuraamalla. Niin mua kuin heitä muitakin. Joten näkemiin täältä erää ja ehkä ensi vuonna sitten taas uudestaan.